Löydät patsaan, jolla on ristimuotoinen miekka. Olko jalusta numero A. Näet ison ristin ja kiviseinämän. 2 nurkan jälkeen on korkealla seinässä numero C. Kulje myötäpäivää kirkon ympäri. Kätkö on koordinaateissa Morjesta! Moro! Ei voi jättää enää yksin. Ei se tuolla hautausmaalla. Mut tossa on portti, niin eikö tosta portista 3 metriä tonne? Vasemmalle. Tonne päin. Kyllä. Oika kie, mailin kie. Sulla tää raos. Hei, tässä on joku rako. On. On. Täälläkin voi olla joku. Se on alempasta. Siinä ei sanottu korkeutta missä korkeutta. Ei tässä ole muita rakoja. Eikö se ehkä näin alhaalla? Voisiko se olla siellä? Hei, mikä täällä on? Hei, täällä on joku purkki. Oho, lauta. Mikä se on? Kato. Kato. Ei tää kyllä se oikea rasti on. Miksi ei olisi? No ei, se on Tää vähän on kyllä aika erilaista. Tää on vanha purkki. Niin, se on muovipussissa. Nyt on joku kattaus. Kato. Venäjä. On, mutta mitä No tuo Venäjä. Venäjä? Tosta. Mistähän se on? Kala. Hei, Mitähän tää? Voisi. eikö tää äiti osaa venäjää? Sähän osaisit jotain Venäjää. Katoppa mitä me löydettiin. Tällä. Mitä siinä lukee? Tainik. Piilo. Se on joku rasti tuolla. Missä toi rasti? Sitten kruuklyi. Pyöreä. Tuohan tuo Upiniemen kärki. Joo. Sinne. Onko se varuskunta-alue? Ei Nykyään. pääse. Ei se mitään. Mun mielestä me mennään. Eikö onko tää mysteeriä kätkenyt? No, juu, kyllä se kyllä. Tää se- voisi olla sellainen. Niin. Vakruk. Ympäri. Siellähän on vartiomieskin. Ei tästä pääse, ei. Käännytään ympäri. Joo. Mistäkään me päästäis? Tästä me varmaan päästään kävelemään. Tää on sotilasaluetta. No ei se Ei tonne, ei tänne saa mennä. Tule vaan. Huonompi kohta tai? Niin. Ei tänne pääse mitenkään. Onks tuolla portti? Ups. Voi kauheeta. Mitä tapahtuu? No ne on vaan harjoitukset. Selvä. Mennään tosta. Oletko sä pääsit kattaa? Tonne. Tää on vaan leikkiä, ne vaan harjoittelee, ei tässä mitään hätää. Ne harjoittelee vaan. Tonne päin se varmaan on.
Joo. Eikö se oo? On se. Ага, пожалуйста. Привет от тебя. Спасибо, Вера. Будь здоров. Что такое? Утка? Не утка? No hei, mä oon täällä retkellä. Mä oon tuon nuorten kanssa täällä, ollaan toi retkellä täällä ja toi tarvottu lumessa ja joka paikassa. Rukkiveere. Hienoa täällä on, oikein kaunista. Voi, tulee ihan nuoruus mieleen tässä. Täällä on tosi hauskaa. Tuolla oikein kaunista ilmaa ja ihanaa. Voi, kun sais olla kauan täällä vaan, mutta mä luulen, että toi poika ei ota mua enää mukaan seuraavalla kerralla. Mutta on täällä hienoa, on täällä upeeta. Että on ollut niin hankala vissiin, sitten pitänyt vetää perässä. Ja Руки вверх. tarvitsee vissiin lopettaa. Руки вверх. Edvani, Edvani. Edvani, Mir, Что за такое, что такое? Edvani. Война кончилась? Vanha konsilas. О, Dada, Mir, Dada. Мир? Mir, ja, Dada.
Ребята, не надо. Слушайте, товарищи, война кончилась. Бросьте это дело, не надо. Нет, война. Не надо. Война кончилась. Бросьте. Не надо. Война кончилась, уже больше нет войны. Война закончилась, больше нет войны. Понимаете, это гарнизон, поэтому стреляют. Нет войны.